STP ja vihreä. Siitä kaverit, ihmiset kyselivät. Koska siis se puoluepolitiikasta, puoluepolitiikka vieraannuttaa ihmisiä politiikasta hirveästi, niin se mitä se politiikan tekeminen näyttää. Niin se, että sen takia. Ja sitten, mutta koska edustavaalis on se paljon isompi, että sinne mitään järkeä lähtee yksin. Näinpä, mutta oliko se jokinlainen kokeilu, se kunnallisvaali, että minkälainen sun kannatuspohja on? Ei, pelkästään se oli yhden... Oliko se kannanut? Siis se oli... No siis kannattu sillä tavalla just, että haluu osoittaa, että voi puolueiden ulkopuoleltakin, no jos ei tällä kertaa päästä yksi valtuusto, niin kuitenkin olla eholla. Ja koska sitä mieltä on edelleenkin, että kunnallispolitiikkaa pitäisi tehdä enemmän puolueiden ulkopuolelta, että ei pelkästään puolueiden kautta. Että en varmaan vasemmistoliiton ehdokkaaksi, en välttämättä lähdisi kunnallisvaaleissa. Mutta vasemmistoliitto on itse ollut sillä tavalla lähimpänä kuitenkin aina, että ei ollut hirveä kynnys liittyä puolueeseen sitten. Puolueeseen liittyy sen takia, koska silloin kunnallisvaalin jälkeen tuo vasemmistoseuran nuoret miehet ja naiset yritti minua lopata tuonne vasemmistoliiton paikalle lautakuntaan. Tekniseen lautakuntaan muistaakseni. Eivät sitten saaneet tahtoa läpi, sinne valittiin joku vanha järre. Mutta kuitenkin se, että olivat valmiita, vaikka en ollut vasemmistoliiton listalla ollut vaaleissa, niin sinne mua. Niin sieltä sitten. No siis se, että kyllä mä vasemmistoliiton eduskuntavaaleihin lähden sen takia, että päästäisi alkuperäiseen kysymykseen. Niin. Ja se on oikea vastaan. että koen tällä hetkellä, että vasemmistoliiton ajava politiikka takaisi meille parhaiten semmoisen tasa-arvo ja inhimillisen elämän. Jolloin koen, että jos mä pystyn myös sen, että pystyn ehkä saamaan itselleni vähän gloriaa ja kunniaa ja näkyvyyttä, niin myös silleen, että vasemmistoliiton lisää ääniä hyvällä tuolla yhden lisäpaikan, sen verran lisää ääniä, että saa yksi paikka lisää eduskuntaa. Oli se minä tai sitten joku muu. Mutta kuitenkin...